tähän sitten tuli hankittua myös yksi tämmönen. Nyt kun sydäntalvi on jäänyt taakse ja kevätkin on alkanut kolkuttelemaan ovia, niin on oikein hyvä hetki alkaa suunnittelemaan ja eristämään kaikkia ulkoprojekteja. Tästä oikeastaan heti kun saadaan nämä aamukahvit juotua, niin voitaisiin siirtyä tuonne ulos katselemaan, että mitäs siellä sitten olisi tehtävänä. Tuossa jo oikeastaan vuosi sitten viime kevättalvella tuli aloitettua tuon vanhan saunarakennuksen toisen päivän maalien raappiminen. Sitä on ensinnäkin mukavampi tehdä tällä lailla, kun on vähän viileämpi ilma, ettei tarvi hikoilla auringossa. Ja sitten toiseksi ajatuksena oli ihan alkaa maalaamaan sitä tuossa kevättalven pakkasilla. Mutta tuon edellistalven kelit oli tosi surkeet, pakkasia ei oikein ollut ja oli tosi kosteita ja märkää, niin maalaus ei tullut kysymykseenkään. Ja sitä tuli sitten yritettyä tuossa kesälläkin, mutta silloinkaan ne maalauskelit ei oikeastaan ollut kovinkaan optimaaliset. Ja siinä sitten aloittelin sitä päädyn maalausta, mutta keskehän se jäi, kun ei ollut sopivia aikaikkunoita, milloin olisi pystynyt maalailemaan. Mutta nyt onneksi sitten tänä talvena onkin pakkaskeleja riittänyt ja niiden ansiosta on sitten ollut myös riittävän kuivaa, että maalaaminen on ollut mahdollista perinteisempiä öljymaaleja käyttäen. Sitten napataan vielä matkaan mukaan vähän työkaluja, joita tarvitaan tuohon ensimmäiseen työvaiheeseen eli vanhan maalin poistoon. Tämä talvimaalaaminen on siis käytännössä täysin mahdollista, jos käyttää esimerkiksi Virtasen 4-ölyn maalia tai sitten vaikka Ullan petroliöljymaalia. Itsellä on nyt sitten tällä videolla käytössä tuo jälkimmäinen, kun sitä on varastossa ollut semmoinen purkki, jonka jo vuosia sitten ostin ihan tätä piharakennusta varten. Ja sitten se syy, miksi sen tarvii olla nyt sitten Virtasen 4-ölymaalia tai petroliöljymaalia on se, että se saisi olla kerrasta peittävä maali. Auringonvalo ja lämpöhän jouduttaa näiden maalityyppien kuivumista ja kun sitä tällä lailla kevättalvella on vähemmän vielä tarjolla, niin tuo maali kestää kuivua hiukan kauemmin ja toisen maalikerroksen maalaaminen on sitten vähän haastavaa. Mutta ennen kuin tässä nyt sitten pääsee maalailemaan, niin tarvii nyt hoitaa nämä raapimiset vielä loppuun, kun nekin jäi sitten kesken siinä viime vuonna. Tässä nyt omaksi onneksi tämän saunarakennuksen pääty on vaan jollakin öljymaalilla maalattu, että se irtoaa tuolla lailla hilseilemällä, niin päätin, että puitsaan sitten koko tuon irtoavan maalikerroksen pois. Tällä tavalla sitten saavuttaa semmoisen hyvän ja pitkäikäisen lopputuloksen, kun siinä on hyvä tartunta tuohon pohjaan. Ja muistakaa sitten, että työturvallisuus ennen kaikkea, älkää tehkö niin kuin minä tässä ja keikkuko tikapuilla yksinänne. Tämä on kyllä yllättävän mukavaa hommaa tällä lailla talviaikaan, kunhan nyt vaan sormet kestää muuten, että hyvät hanskat saa olla kädessä, kun näitä hommia tekee. Ja sitten tietenkin paljon lämmintä vaatetta päälle, kun tässä nyt ei varsinaisesti hiki pääse tulemaan. Ja näin maalit on saatu raapittua ja sitten täytyy vielä harjata tuo pohja kauttaaltaan läpi, että siellä ei ole mitään irtoroskia tai muuta, mikä sitten estäisi tuo uuden maalin tarttumista pohjaan. Tässä kohtaa kannattaisi olla jo vähän mieluummin neuroottinen kuin turhan suurpiirteinen. No niin, tässä on tämä vanha petroliöljymaali. Se on ollut ihan ulkona talvivarastossa useamman vuoden jo ja viime kesänä sillä viimeksi tuli maalailtua. Nostin sen sisälle pari päivää sitten, ettei olisi ihan niin jähmeetä ja aika hyvältä se tuntuukin. Tälläkin nyt on tarkoitus saada peittävä kerros yhdellä maalauskerralla, niin eipä sitä lähde tuosta ohentelemaankaan. Ja siellä on kumminkin ulkoverhouslaudassa niitä vanhoja maalipohjia sen verran, että se ei sitä ihan tolkuttomasti ime kuitenkaan. Heitetään sitä tosta vaan tommoseen pienempään purkkiin, niin on vähän mukavampi käsitellä.
No niin, sitten ei muuta kuin kimppuun vaan. Ja taas haluan painottaa tuota työturvallisuutta, että hommatkaa mieluummin joku tellingit tai rakentakaa puusta tellingit, mutta älkää keikkukotikkaa ainakaan, jos yksin lähdette tekemään. Meikäläinen jättää nyt tässä suosiolla nuot otsalaudat ja räystäät maalaamatta, kun se olisi sitten turhan vaarallista kurottamista, jos niitä lähtisi sutimaan. Että täytyy katsoa, jos joskus saisi tähän joku paremmat tikasjärjestelyt tai sitten ehkä jopa nostimen, niin saa sitten vedettyä ne. Että ei niiden maalaamisella muutenkaan nyt mikään järkyttävä kiire ole, että ne pärjää siinä kyllä omillaan vielä hyvän aikaa. Tässä nyt tuntuu ihan hyvin tuo maalisuti luistavan ja maalikin näyttää jättävän oikein mukavan peittävän pinnan tuohon. Tuntuu, että pääsääntöisesti parhaimmat maalauskelit on kyllä löytynyt täältä kevät-talven puolelta, että kesät on ollut joko tosi märkiä tai sitten ääripäänä ihan todella kuuman helteisiä, että kummankaan aikana oikeastaan ei voi maalata. Jos tästä talvimaalauksesta nyt sitten innostuu ja sitä lähtee tekemään, niin siinähän tarvii sitten noudattaa näitä samoja ohjeistuksia kuin kesälläkin, eli ilman suhteellinen kosteus tarvii olla alle 80%. Ja maalattavan puun tai pinnan on oltava kuivaa ja siinä ei sitten saa myöskään olla kuuraa. Ja sanomattakin lienee nyt selvää, että vesiohenteisten maalien kanssa ei tarvitse alkaa yhtään pelaamaan, että ne on nämä maalityypit, mitkä tuossa jo aiemmin sitten mainitsin. No niin, tämä on nyt sitten saanut viikon pari maalikuivua ja se pinta on tasoittunut, niin aika hyvän näköinenhän siitä tuli tästä päädystä. Tuossa sitten vielä aikanaan, kun saa maalatuksi nuo kaikki nurkkalaudat ja ikkunanpielet, niin alkaa tulla ihan hyvän näköinen rakennus. Tämä takasivu tässä nyt sitten kumminkin jäi maalaamatta. Tarvii katsoa, jos kesällä olisi otollisia maalausolosuhteita. Tästähän näkee muuten hyvin tämän, että tämäkin verhoilu on tehty kierrätysmateriaalista, kun siellä on noita vanhoja naularivin paikkoja näkyvissä siellä täällä. Tuollakin yksi ja tässähän menee nyt sitten tänä päivänä tuo runkopalkki ja tuolla toinen ja siinäkin on sitten tuossa on naulareikiä ja tuossa ja tuolla ja täällä suunnassa samaa hommaa, että runkopalkkien kohdalla naulat ja sitten siellä on noita siellä täällä vanhoja naulareikiä, mutta eipä siinä mitään. Tämä menee kyllä ihan täydestä tämmöisessä vähän toisarvoisemmassa rakennuksessa, kun saa nyt vaan tuon uuden maalin pintaansa. Ja tämä toinen pääty jää nyt sitten taas johonkin hamaan tulevaisuuteen, että se on vieläkin korjailematta nuot lahot paikat ja sitten tarvii tuonne alareunaan etsiä nuo korvaavat paneelit, kun ne tuli silloin ihan turhan päitä rikottua, kun testasin, että saisiko nämä paneelit ehjänä pois, että tekisi uuden paperoinnin alle, mutta ne on niin tiukassa, että ei kannata lähteä purkamaan. Ja tällä paperoinnillakaan nyt oikeastaan minkään valtakunnan merkitystä tämmöisessä rakennuksessa. Että enemmäkseen varastokäyttöön ja joskus ehkä jotain pieniä jumppatiloja tai verstastiloja, niin voi sitten katsoa sisäpuolelta, jos ne fiksailis. Tässä nyt kun kevättalven kelejä vielä riittää, niin tuli aloitettua näiden muutaman pihakoivun kaarotkin, että saa vielä klapeeksi sitten tehtyä ennen kesää. Että näillä voi lämmitellä tuota puuhellaa ja porinmasaa. Tässä on toinen vähän isompi koivu täältä kallion päältä, niin se kanssa sitten pieneksi pilkkeeksi. Sitten on nämä 2 koivua, nekin tarvitsisi tästä kyllä kaataa, mutta ehkä se jää tonne ensi keväälle sitten. Tosi komeita klapipuuta nämä. Ja tästä sitten nämä pienemmät saa jäädä tähän kasvamaan vielä. Tätä tuli tästä hiukan harvennettua, mutta nämä jätin sillä mielellä, että kaataa sitten kun alkaa olla sopivassa iässä. Tässä kasvaa myös muutama tämmöinen nuorempi kata ja tuolla on pari pienempää.
Ja sitten lähtee tuo puitten kauksien karsinta käyntiin ja käytössä on tuo vanha luotettava sähkösaha, että siellä varmaan moni vääräleuka nyt toteaa, että hankin nyt kunnon sahaa, mutta kyllä se stilli on ostoslistalla ollut, kun ei tuo joulupukki tälläkään kertaa sitä tuonut. Nämä tuli tässä nyt vedettyä tuommoisiksi syvämittaisiksi pätkiksi, että ne on helpompi kantaa tuonne pisteenä, missä sitten lähtee klapeja tekemään niistä. Tämä on nyt oikein hyvän ikäistä koivua sitten, kun alkaa tekemään tuommoista hiukan pienempää pilvettä puuhellaa ja porinmattia varten, kun niissä ne tulipesät on sen verran pienet, että ei oikein tuommoiset normikokoiset klapit tahdo kunnolla mahtua. Tuossa tuli välissä näytettyä vähän viilaakin noille ketjun hampaille, mutta siinä sitten viilatessa totesin, että siellä on aika moni hammas ottanut sen verran pahaa iskua, että melkein tarvitsisi mennä ostamaan ihan kokonaan uudet ketjut, mutta eiköhän nämä puuttuu olla nyt vielä sitten sahaille. No sitten tarvitsisi vielä hakata nämä pöllit hiukan pienemmiksi paloiksi ja näistähän on tosiaan tulossa tosi pientä puuta, että ne mahtuu sitten tuon Högforsin Rapid 20 puuhellankin tulipesään. Tämä homma tulee itse otettua aina semmoisena hyötyliikuntana ja samalla siinä myös mielikin lepää, kun ei tarvitse mitään ajatella. Sen kun vaan hakkaa noita pöllejä pienemmiksi klapeiksi. Mutta yksi näiden klapien tekoon liittyvä parannus täällä pitäisi tehdä ja se olisi semmoinen suuri avonainen puukatos ja sillä on oikein vielä kunnolla rakennettu, että ei ole mitään kyhäilyjä, mitä täällä nyt tähän mennessä on ollut nuot kuivatuskatokset. No niin, se urakka alkaa olla siitä hyvin pitkälti taputeltuna. Muutama pölli siinä olisi vielä pilkottavaksi. Tämä läpi tässä noilla nyt pitäisi hyvin pitkälti täyttyä ja nämä on nyt sitten hyvin pitkälti tuota pienempää puuta, jolla voi tuota porinmasaa ja puuhellaa lämmittää. Tässähän pitäisi nyt sitten kevään mittaan myös rakentaa umpeen nämä päätykolmiot, että siihen tulee semmoista harmaantunutta vanhaa lautaa ja sitten keskivaiheella jonkinnäköinen luukku ja ehkä tuuletusräppänä. Tai ehkä tähän päätyy voisi tehdä semmoisen tuuletusräppänän ja toiseen päähän sitten avattavan luukun. Sitten nurkkiin on tulossa nurkkalaudat, semmoiset reilun levyiset, että ne on vähän tätä hirttä järeemmät, ehkä tuuman verran. Täytyy katsoa, mistä saisi semmoista lautaa tähän. Mutta joka tapauksessa niin nuo nurkkalaudat, että sitten ikkunoiden ja ovenpielet tulisi tuolla samalla keltaisella, joka on myös tässä päärakennuksessa tuo julkisivuväri. Kattoonhan tähän on myös tarkoitus pistää tuo huopa, eli perinteinen kolmioripakate, mutta ottaen huomioon nämä kaikki meneillä olevat projektit ja tulevat jutut, niin voi olla, että tämä jää ihan suosiollisesti jopa ensi vuoden kesälle vasta tämän huopakaton tekeminen. Ja toisaalta mikäpä kiire sillä edes olisi, kun tuossa on hyvät vettä pitävät pellit kuitenkin päällä. Ei se ehkä kaunis kattoa katella, mutta toisaalta täyttää ne vaatimukset, mitä nyt vesikatolta vaaditaan. Saapa nähdä, mitä tuolta puutarhasta nyt sitten paljastuu tuon menneen talven jäljiltä, kun syksy oli niin märkä ja sitten tuli pakkaset, kun ei ollut edes kunnon lumipeitettä, että onko siellä vaan kuolleita hedelmäpuita koko puutarha täynnä.
Tänne keittiöön on tullut hankittua nyt tämmönen spottivalaisin. Ja se on tarkoitus pistää tähän sillä lailla, että siitä voi sitten ohjata noita spotteja joko tuonne saarekkeelle tai ruokapöydän suuntaan. Tai sitten tuonne keittiökaapistojen suuntaan, missä on myös tuo vesipisteen paikka. Ja tännekin tuli hankittua näitä Renovan pinta-asennusrasioita. Vähän sellainen budjettiratkaisuhan nämä on, mutta toisaalta hyvin ne sopii tänne omaan tyyliin. Sitten tuli hankittua myös yksi tämmönen. Ja se olisi tulossa suunnilleen johonkin näihin kohtiin suoraan tuon saarekkeen päälle. Niin siitä saa sitten hyvin otettua virtaa, kun tässä saarekkeella käyttää noita keittiökoneita. Alun perin tuli mietittyä semmoistakin, että tekisi pienen hyllykön tähän kattoon. Ja se tuli sitten se hyllykön pohjaan kiinni, mutta tämä on toisaalta niin nafti tämä väli tässä. Niin tuli sitten turhan tukkonen tästä keittiönurkkauksesta. Ja tästä yltää kumminkin laittamaan aika hyvin tuo johdonkin kiinni, kun huonekorkeus tuohon paneeliin tulee olemaan jotain tuommoista 218 senttiä. Siihen voisi toki nyt vielä tässä kohtaa suunnitella semmoisen ehkä 30 senttiä korkean hyllytason, jonka pohjaan laittaa se rasia, niin lyhkäisempikin varsin yltää laittamaan tuon johdon kiinni. Ja semmoinen riittävän matala hyllytaso ei tekisi tästä vielä liian umpinaista. Näihin keittiökaapistojen oviin on nyt tullut hankittua tämmöisiä messinkinuppeja. Ja sitten on pikkuhiljaa tullut kyhältyä näitä saarekkeen ovien kehyksiä. Niistähän puuttuu edelleen nuot vanerit, eli nämä on liimaamatta, mutta eiköhän ne tässä jossain kohtaa saa valmiiksi. Ja siitä ei ole ihan täyttä varmuutta, että tulisiko näihin joku peittävä maali vai antaisiko tuon puun oman värin ja kuvioinnin näkyä, että joku vahauskäsittely esim. Tähän väliin pitäisi myös alkaa laatikostoa suunnittelemaan ja värkkäämään jossakin välissä. No saunaprojektista ylijääneet tai oikeastaan hylkyyn menneet hirret tuli kanssa nyt pilkottua sitten polttopuuksi, niin saa tuossa saunassa poltella niitä pikkuhiljaa pois, kun ne on vähän tuommoista osittain lahoa, niin lämpöarvo ei ole nyt mikään hirveä hyvä ja vähän roskaavaa puutakin, niin joutaa sinne hyvin. Tämä saunan mielialaan nostettava vaikutus on kyllä ihan järkyttävän iso, että tässä nyt keväälläkin kun noita puuhommia on, niin on ihan huippuhomma, että sitten voi töiden päätteeksi alkaa lämmittää saunaa ja sitten pääsee sen jälkeen sinne löylyttelemään itse tehtyyn saunaan. Tässä on vaan jotain niin kokonaisvaltaista, mitä ei olisi pystynyt millään saavuttamaan siinä kohtaa, kun asusti vielä tuolla kerrostaloasunnossa. Tässä nyt tuli aika hyvin pärjättyä talven läpi tämän kiukaan kanssa, vaikka se aika loppuneettu alkaa ollakin. 30 vuotta sillä tosin jo ikää onkin, että ei siinä mielessä mikään ihme. Nythän täällä alkaa ihan tuo luonnonvalokin jo riittämään valaistukseksi. Siinä olikin sitten taas kaikki tältä erää, eli kiitos oikein paljon katselusta ja tilaa ihmeessä myös kanava, jos et ole sitä vielä tehnyt ja tykkäät meikäläisen videoista.